Sopii. Ota vaikka Stop It Senderi. Joo. Pelotellaan itseämme kuoliaaksi. Tämä vaikuttaa venäläiseltä. Niin vaikuttaa. Голосование за немедленную смену карты. Eiköhän mappi täällä on. Eikä sanoa, että täällä on aika monta. Error occurred with the SQL. Niin sama täällä. No, tässä on outo juttu. Täällä sitä ollaan. Ja tätä pelataan. Kui ihmeessä tää kenttä lagaa näin paljon? Edellinen ei lagannut. Ei se täällä toimii. Täällä väki on paikalla. Joo, mut idea onkin Täällä se, on että Slender. on kyllä mahdollista. Ei mullakin. Ei Mä sulla silloin varmaan, Slender. mä oonkin tähän. Samainen noitus ei oo 3 eri ohjelmalla, ei oo hyvä juttu. 2 vielä, mut sit jos mä haluaisin oikeesti saada pelinkin ääniä tänne, niin Eikö tää kuka vittu kulkee kamera naamassaan koko ajan? Minä olen nyt metsässä, minä kuljen täällä kamera kädessä. Naamassa ihan kiinni. niin kuin kaikki pitää kuvata. Se on kyllä. Niin, et voisko Slenderi, jos joku näki Slenderin niin kuin ilman kameraa, niin miten se sit? Tapahtuu. Noin. Mitä se tapahtuu, joka näkee ilman kameraa? Slenderin. Ei varmaan yhtään mitään. Aha, tää puoli. Tän lagin kanssa Niin, sitä ei tääkin. erota. Mitä vittu, se kuoli sulle ennen kuin kuoli tänne. Tää lagi on niinku melkein yhtä hirvittävää kuin tää peli itse. Vois ehkä niinku tän jälkeen sammuttaa nämä Hei, nauhoitukset katsotaan molemmat. vaihtuuko tää paikka. Tätä ei oikein tekee. Pyörit. Se pasko. No näkö. Tää näyttää harvinaisen tyhmältä, kun tää on niinku toi jätkä. Joo, kato sitä Slenderinä! Joo, mä katson sitä sen äijän yläpuolelta. Se näyttää, noni. Vittu. Ei se voi kuolla. Hajosko se jätkä? Mitä? Pysähtys. Kuoli.